syödä näin? Miksi kaikessa pitää olla nykyään niin paljon kaloreita? En tiedä. Onneksi en valita. Kannattais, että sä haluat pysyä vittu muodossa. Ei liho. Täällä ei oo mitään syötävää. Tää koulu on ihan paskaa. Pantiin sulle dieetin. No mähän oon yhdenlaisessa kaloridietillä. Mitä sä voit syödä? Mä saan helvetisti kaloreita. Mua ei haittaa. Sä syöt nyt vittu kaikkea. Eikä tässä on vähän reilu kaloria. Herranen aika, se on niinku ihan helvetisti. Vähän se. Mä sain niinku 100 kaloria päivässä. Sä kuolet. En. Vähimmin on tyyli 300. Vähintään. Joo, en mä syö Jos 100. normaali aikuinen nainen syö jotain 2000. Ajatelkaa, jos mä nyt vetäisin tästä. Mä tulisin ja söisin sut. Ja mä en siivois. Tiedätkö, sieltä kauhea sotku. Ja miksi sun pitää leikkiä tuolla? Tää on mun kaveri. Ai jaa. Ai niin. James lähetti mulle tosi ison nallen tänään. Se oli niin ihana. Sitten se piti sydäntä, missä luki I love you. Eikö se ole romanttista? Oh. Niin. Voi voi voi. Hei, näitä mä saan syödä. Näissä on vaan 20 kaloria. Vihdoinkin jo. Vihdoinkin jotain, mitä mä saan syödä. No syö. Mussuta. Liho. Liho! Naiset ei mussuta. Ja sanoks mä, että sanoks sä, että mä en oo naisellinen? Kiitti. Sä et ainakaan oo tommonen anorektikko pentu. Niin. Söisit välillä jotain. Mä syön. Ei siltä näytä. 100 kaloria päivässä. Mä syön onneksi vaikka 8000, jos tekee mieli. Sit saa ainakin lihot. Haittaaks? Ei mua. Sitähän minäkin. Oot sä huomannut, että sä puhut koko ajan itsestäs? On. Te ette puhu koskaan mistään muusta kuin jostain children of pödömistä. Se on puudum. Ai jaa, no anteeksi.